Hei kaikille! Tällä videolla näytän, kuinka saat helposti neulottua karusellipalmikkoa. Tätä palmikkoa on nopea ja helppo neuloa, etkä tarvitse palmikkopuikkoa sen tekemiseen. Aloita ensin luomalla 4 jaollinen määrä silmukoita. Silmukoiden luomisen jälkeen aloitetaan neulominen. Neulo 2 oikein. Ja 2 nurin. 2 oikein. Ja 2 nurin. Kaksi oikein. 2 nurin. 2 oikein. Ja 2 nurin. Jatka kierroksen loppuun 2 oikein, 2 nurin joustinneuletta. Tämän ensimmäisen kierroksen jälkeen seuraa kuviokierroksen ensimmäinen mallikerta. Näet tässä 2 oikeaa silmukkaa, joista toisena oleva neulotaan ensin etukautta oikein. Sen jälkeen ensimmäinen silmukka neulotaan takakautta oikein. Pudota molemmat silmukat puikolta. Seuraavaksi neulo 2 nurin. Neulo sitten taas toinen silmukka etukautta oikein. Ja ensimmäinen silmukka takakautta oikein. Neulo 2 silmukkaa nurin. Neulo toinen silmukka etukautta oikein. Ja ensimmäinen silmukka takakautta oikein. Neulo sitten 2 silmukkaa nurin. Neulo toinen silmukka etukautta oikein. Ja ensimmäinen silmukka takakautta oikein. Neulo sitten 2 silmukkaa nurin. Jatka saman kuvion toistamista kierroksen loppuun asti. Tältä neuleen tulisi näyttää ensimmäisen kuviokierroksen jälkeen. Kuviokerran toisella kierroksella neulotaan ensin toinen silmukka takakautta oikein. Ja tämän jälkeen ensimmäinen silmukka neulotaan etukautta oikein. Pudota molemmat silmukat puikolta. Neula sitten 2 silmukkaa nurin. Neula taas toinen silmukka takakautta oikein. Ja ensimmäinen silmukka etukautta oikein. Neula 2 nurin. Neula toinen silmukka takakautta oikein. Ja ensimmäinen silmukka etukautta oikein. Neula sitten 2 silmukkaa nurin. Neula toinen silmukka takakautta oikein. Ja ensimmäinen silmukka etukautta oikein. Neula 2 nurin. Jatkan näin kierroksen loppuun asti. Tältä neuloksen tulisi näyttää 2 kuviokierroksen jälkeen. Seuraavaksi toistetaan ensimmäinen kuviokerta, eli neulo 2 oikein etukautta ristiin, jolloin toinen silmukka neulotaan ensin etukautta oikein ja sitten ensimmäinen silmukka takakautta oikein. Neulo 2 nurin. Neulo toinen silmukka etukautta oikein
ja ensimmäinen silmukka takakautta oikein. Neulo kaksi nurin. Neulo toinen silmukka etukautta oikein. Ja ensimmäinen silmukka takakautta oikein. Neulo kaksi nurin. Toista tätä kierroksen loppuun asti. Toisen silmukan takakautta oikein ja sitten ensimmäisen silmukan etukautta oikein. Neulo kaksi nurin. Neulo sitten toinen silmukka takakautta oikein ja ensimmäinen silmukka etukautta oikein. Neulo kaksi nurin. Tältä työ näyttää kahden neulotun kuviokerran jälkeen. Toista kierroksia 1-2, kunnes neule on haluamasi mittainen. Kierroksella 1 neulo aina 2 silmukkaa oikein etukautta ristiin ja toisella kierroksella 2 silmukkaa oikein kautta ristiin. Nurjat silmukat neulotaan joka kierroksella samalla tavalla. Täältä valmis neulan pinta näyttää. Nurjapuoli puolestaan näyttää tällaiselta.